Tässä olisi meillä haastattelussa Esko Kovero eli Ismo Laitala. Terve. Terve, terve. Ja voisitko kertoa näin ensi alkuun, että minne me ollaan tultu, että kenen asunto tämä on? No kyllä tämä nykyään on sitten tämän Ismo Laitalan asunto, että tervetuloa niin. Vaan. Aivan. Laitalan eli... ei niin majaan tällä niin. kertaa. Eli sä oot niinku päässyt sitten omilles. Joo, että roolihahmolle sattui sitten sillä tavalla, että sai tämmöisen yllätysperinnön, joka ei ollut ihan pienemmästä päästä. Sä oot ollut jo salkkareiden alusta asti mukana kuvioissa. Sulla on varmaan muistoja kerääntynyt, niin mikä olisi näistä muistoista paras? No varmaan ehkä jos puhutaan nostalgisista muistoista, niin oli yksi silloin jossain siellä vaiheessa, kun Ismo viimein vihdoin pääsi niin kuin kosimaan ja siihen vastattiin kyllä, että sitten se koko se prosessi häihin asti. Se oli siinä vaiheessa oli tämmöinen Salla oli siinä kehissä mukana ja aivan. Sitten siihen räjähdykseen asti tietysti, mutta se jakso oli tietysti tällaista, kun Ismo on semmoinen sit loppupeleissä niin aika romantikko kaveri, niin varmaan. Niin. Aivan. Yksi huippu se prosessissa. Joo. Hieno kokemus. Sun urassa aikana, niin onko sulla ollut koskaan vaiheita, jolloin sä olisit halunnut lopettaa sarjassa näyttelemisen? Semmoista niinku oikein vakavaa tämmöistä mietintää, niin mulla ei 12 vuoden aikana ole kyllä ollut. Että aina kun me ollaan neuvoteltu jatkosta, niin kyllä se on ollut sillä tavalla, että voin jatkaa ja sitten katsotaan, että minkälaisilla ehdoilla se uusi työsopimus sitten allekirjoitetaan ynnä muuta, että mulla ei ole semmoinen, että nyt riitti, ei kerta kaikkiaan niin kuin kiinnosta enää pätkääkään, niin sellaista ei ole ollut vielä tässä vaiheessa. Ja jos mulle, mä oon sen luontoinen kaveri, että jos se varmaan tulee, niin sitten se kanssa pitää, että se loppuu sitten siihen. Mutta katsotaan nyt. No mutta sä oot kuitenkin sellainen TV-hahmo jo, ja kultti-ikoni, että tunnistetaanko sua paljon kadulta? Ja miltä se tuntuu, jos tunnistetaan? No siihen on jo tähän aikaan jollain lailla tottunut ja kyllä tunnistetaan. Että kotioven lyö kiinni, niin Esko Kovarosta tulee siinä samassa silmäripäyksessä kyllä Ismo Laitala. Että, joka on nyt täysin ymmärrettävä, jos tätä sarjaa on miljoona suomalaista vajaa kattonut niin kuin päivittäin 12 vuoden ajan, niin kyllähän se nyt on se. Aivan, totta kai. No mutta tosta siis palataan siihen sun kulttimaineeseen, niin sustahan on ollut paljon videoita YouTubessa. No niin, kuulemma, mitä mieltä sä niinku oot ollut näistä, että oot sä itse kattonut niitä? Silleen hyvin vähän oon kattonut sitten, että jotain, jotkut siellä on ihan, mitä mä oon nähnyt, niin siinä on oikein käytetty niinku vaivaa ja kekseliäisyyttä. Ja ne on itse asiassa aika hauskojakin sillä tavalla. Mut sitten mukaan mahtuu myös sit tämmöstä ihan mauttomuutta, jotka niinku mä toivon, että sieltä lähtis pois. Että, mutta meitä on moneen junaan meitä ja loput jää vielä asemalle, että mieti sitä. Sitä pitää miettiä sitten oikein urakalla. Mitä se tarkoittaa tässä tapauksessa. Niin. No mutta mulla taisi loppuun nyt kysymykset tähän, mutta kiitos sulle tosi paljon haastattelusta. Ei mitään, kiitos sulle. Näemme sut seuraavan kerran varmaan telkkarissa. Tänä iltana, kello 19.30.